Tässä eduskuntatalo edessä oli tänään perjantaina tuhansia nuoria vaatimassa Suomen hallitukselta ilmastotekoja. Se on aivan oikea vaatimus. Mutta sitä mä ihmettelen, kun vihreät ja jopa ympäristöministeri Mikkonenkin on vaatimassa hallitukselta ilmastotekoja. Vihreät on niin nuori hallituspuolue, että ei ne ole vielä ymmärtänyt, että ei hallituksessa vaadita, vaan hallituksessa tehdään ja toimitaan. Täällä eduskunnan suuressa salissa käytiin eilen torstaina kyselytunnilla keskustelua siitä, miten Suomi suhtautuu laivoilta pelastettuihin siirtolaisiin, jotka rantautuvat esimerkiksi Italiaan tai Maltan saarelle. Kysehän on ihmissalakuljettajien julmasta ja häikäilemättömästä bisneksestä. Kyse on siirtolaisista, jotka kuolemaa uhmaten ja itsensä kipeiksi maksaen maksavat ihmissalakuljettajille siitä, että nämä veisivät heidät Eurooppaan. Ihmissalakuljettajat laittavat nämä ihmiset liian täyteen ahdettuihin laivoihin, huonokuntoisiin sellaisiin, vievät heidät käytännössä Pohjois-Afrikan rannikon ulkopuolelle ja hoitavat asian niin, että nämä ihmiset siitä pelastetaan ja vietäisiin Eurooppaan. Totta kai pitää ihmiset pelastaa. Se on ihan selvä. Mutta miten tämä siirtolaisten hyväksikäyttö, julma business, ihmissalakuljetus saataisiin loppumaan? No ei ainakaan niin, että helpotetaan ja edistetään näiden siirtolaisten päätymistä Pohjois- ja Keski-Eurooppaan, eli eteenpäin sieltä Italiasta tai esimerkiksi Maltalta. No miten näiden ihmisten hyväksikäyttö, jopa se, että heitä kuolee, hukkuu satamäärin, ehkä tuhatmäärin Välimereen, miten tämä julma näytelmä saataisiin loppumaan? Minun mielestäni siten, että nämä pelastetut ihmiset palautetaan lähtöalueille. Koska onhan ihan selvää, että ei kukaan lähde uhmaamaan kuolemaa, maksamaan itseään kipeäksi, jos seurauksena on se, että hänet viedään sieltä Libyasta Välimerelle ja pelastetaan sieltä, mutta palautetaan sinne Libyan rannikolle. Eli näiden ihmisten, siirtolaisten, kyse ei ole pakolaisista, vaan siirtolaisista, näiden ihmisten palauttaminen sinne Libyan rannikolle on se keino, jolla tämä julma bisnes saadaan loppumaan, ja tätä linjaa pitäisi Suomen Euroopan unionissa ajaa. Ja lopuksi ne kuuluisat kolme pointtia. 1. Kun kokoomus on puhunut ahkerista työtä tekevistä ihmisistä ja keskiluokasta, niin jotkut ovat keksineet, että kokoomuksen mielestä pienituloiset ei ole mukaan ahkeria. No höpö höpö, tiedättekö te, että se, joka nousee aamu 6:00 ja menee sinne Alepan kassalle pientä palkkaa vasten, se on todella ahkera ihminen. 2. pointti. On väitetty, että valtiovarainministeriön laskelmat osoittaa, että kokoomuksen laskelmat siitä, että keskituloinen menettää, hänen verotuksensa kiristyy ensi vuoden budjetissa, että ne olisivat vääriä. Näin ei ole. Keskituloinen, 3 000 tienaava ja itse asiassa jo 2300 euroa kuukaudessa tienaava, työssä käyvä ihminen, palkallaan elävä ihminen, menettää ensi vuoden budjetissa, koska hallitus kiristää näiden ihmisten veroja. Tämä on fakta. Ja sitä ei muuta se, että monien sellaisten ihmisten, jotka elää tulonsiirroilla tai elävät eläkkeellään, niin heidän tilanne on toinen. Ja 3. pointti. Mitä kokoomus on tarkoittanut, kun se on puhunut siitä, että hallituksen talous- ja työllisyyspolitiikka on vastuutonta, kun pannaan yli miljardin menoja, tuloista ei ole tietokaan, tehdään alijäämää, otetaan lisää velkaa. Se on vastuutonta juuri niiden tämän päivän 30-vuotiaiden ihmisten kannalta, ja heidän lastensa kannalta, jotka joutuvat kaiken tämän maksamaan. Maksamaan tilanteessa, jossa väestökehitys on epäedullinen, jossa syntyvyyskehitys on suorastaan katastrofaalinen, eli yhä pienempi porukka joutuu maksamaan kaikki se, mitä nyt laitetaan rahaa menemään sinänsä hyviin tarkoituksiin. Olette muuten ehkä ihmetellyt, että miksi minulla on tämmöinen Kari Tapio ääni. No se johtuu tietysti siitä, että nyt on Kari Tapiosta tullut elämänkertaleffa, ja ennen kaikkea siitä, että mä esiinnyn yhdellä Kari Tapion musavideolla. Ei muuta. Moi.